Peli saatu Nintendo Suomelta. Tämän videon VIP-tasolla rahoittanut Halti, IKJ, Xeleta. Ja moi YouTube, miten menee? Meikäläinen on Jay ja tervetuloa takaisin Kirby and the Forgotten Landin pariin. Viime jaksossa me aloiteltiin kakkossaarta tässä pelissä. Todennäköisesti varmaan myös niinku se The-saari, missä me saadaan Dedede kiinni ja Elfifin, vai mikä sen nimi oli, me saadaan sen takaisin. Me tavattiin myös semmonen Closetti Veabu Armadillo, jolla oli vähän epämiellyttäviä harrastuksia. Ja nyt selkeästi avautuu. Onks tää oikeasti peräti viimeinen alue, kun tää näyttää semmoselta, että joo, tää on tämmönen iso laava-alue. Redgar Forbidden Lands. Elfilini odottaa edempänä. Ja musiikkikin on kyllä vähän semmonen, että tää saattaisi olla oikeesti niinku viimeinen maailma. Et en ihmettele, jos tää on viimeinen maailma nyt tässä pelissä. Musiikkikin vähän semmonen evottava. Tuolla on vuoren huipulla näkyy tommonen tukikohdan kaltainen, niin mennään palaavien pelottavien maailmojen sisään. Tää on siis tämmönen ihan raunio kaupunki. Se tulee vähän tommonen Horizon Forbidden West -tyyppinen maailma nyt mieleen. Tää on oikeesti, että on kadonnut sivilisaatio. Muinoinen sivilisaatio tuhoutunut kertaalle ja jälkeen on jäänyt tämmönen primitiivinen beast tribe. Aika hauska sinänsä. No, tämä on nyt niinku selkeästi se semmonen oho! Tää rupee pelaa kovilla nää vihulaiset. Tuukko alas sieltä vai menisitko vaan jäädä vittuille sinne? Okay. Musta tuntuu, että tähän voi käyttää tulta. Tuu alas sieltä. Mä pakastan sua. Sonicin Crisis City. Actually, good point. Tää on tämmöstä Final World-musiikkia. Tapaan heidät ennen kuin he hukkuvat laavaan. Jee. Yeah. Vähän ai... Nyt tulee vähän semmonen fiilis, tää on just tämmönen, että tässä testaillaan hyvin paljon sun kykyjä tässä pelissä. Aha. Pysyhäpä siinä pupuseni. Kuolit. Tapoin sen laava. Vitu paska. Oho. Se oli instakilli tuo laava. Hyvä tietää. Au. Hop. Ahaa, mä missasin kakkosen. Oh no. Missähän se kakkonen sitten? Onko se tuonne pudonnut jonnekin? Oho. Pitäisikö mun syyä tuo ruoka väljältä? Käyn nyt tsekkaa, että missasinko mä nyt se oikeesti. Okei. Okay. Tää on toi nyt varalta, niin ainakin sitten on. Missattiin yksi kollektiple nyt ainakin. En ollut tarpeeksi rivaakka noiden tähdenpalasten kanssa. Ovi auki. Au. Kuumodus. Täällä ei oo mitään, okei. Okay. Au.
Oho! Mitäs siinä nyt noin kävi? Au. Apua. Tuppas mukkaan sieltä. Täällä oli piilotettu kakkonen. No, nyt rupee näkee taas tätä, että tää on tää... Niin kuin viimeinen... Vissiin viimeinen maailma silläkin, että ruvetaan oikeesti vähän niinku, että nyt pitää olla jo tarkkana, jos haluaa saada juttuja tässä. Oho! Melkein meni laavaan. Noin. Aha, tuolla ylempänä on aarre. En tiedä, miten sinne päästään. Haha. Mihin mä putosin? Tää kamera välillä. Sä olet hyvin haastava välillä toimia kamera. Välistä mä vähän tunnen, että sä et oo mun ystävä aina. Ui. Tää on hauska tosiaan, että tää niinku kertoo, että tässä on checkpointti. Heittää tuonne alakulmaan viestin, että checkpoint! Jaha. Ahaa. Älä koske minuun, musta ukkeli. Tumman värinen ukkelo. Aha. Kivaa. Haloo, peli! I don't like you right now when you do that to me. Mä todellakin toivon, että se on... Tämä on viimeinen, yes. Se on vaan meille jotain. Tuonne ylös, joo. Apua, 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 apua. Jee. Yeah. Toinen piilotettu diddly dulli di vadle di. Suun täydeltä vettä. Onks tuolla jotain? Tuolla on jotain. Noni. Tässä se pitää tietää. Tää on vähän siis niinku miettii nyt tästä, kun kamera on ollut pari otteeseen puheena, niinku miettii sitä, että tässä on ehkä just se isoin mun mielestä, että kun tää on fixed kamera, se aiheuttaa tietyissä välipisteissä ongelmia yksinkertaisesti sillä, että se on niinku fiksattu kamera. Se on fiksattu kamera, niin se vähän sotkee tätä nyt sitten. Aha, no niin, missä siinä upgradeja? Täytetään vettä vähän tosta suuhun vielä. Lisää vettä suuhun. Vesiputki piilaa, voinko tulla sun suuhun? Oho! Oho! Vähän tekis mieli kyllä... mä oisin saanut ton. No. No, tää olikin ekan kentän loppu. Ja edelleen saan vähän lisäpeluarvoa sillä, että pelaan tän tota... Lähden tekemään näitä uudestaan näitä kenttiä. Jemi ei osaa tätä videopeliä. Find the secret passage, okei. Okay. Salainen reitti, jos pitää vielä löytää. Bouncy, lightering, cabon. Ui. Se mun kyllä tälle pelille kantoi kanssa ottaa props, että tässä on hyvin lyhyet latausajat.
ei tässä pelissä ole niinku mitään tunte, niinku oikeasti useita minuutteja kestäviä latauspötköjä. Tää lataa on ollut tosi nopeasti. Homing Bomb Treasure. Seek the switches, homing bomb hunts. Okei. Oho. Tuonne. Onneksi ne menee kuin automaattisesti eteenpäin. Aha. No haloo. Hyppääpä siihen nyt. Noi. No onneksi mulla oli se toinen pommi tuolla matkalla tavallaan jo. No voi nyt paskaa. Sanon minä. Ei, älä mene sinne, rakas pommi. Noi. No niin, hyvä. Se olisi voinut mennä paremmin. Se olisi voinut paremmin mennä. Varmaan ihan passi. Joo, meni niin vitun pitkään tossa viimeisessäkin. Mutta edelleen, en mä yritä 100% tätä nyt heti yhdellä yrittämällä. Mä vaan yritän saada kerättyä mahdollisimman paljon näitä collectibleja tässä alussa. Se on tämmöinen lakun vedän päätarinaa. Sieltä löyt rifti, kun tulee... Hyvätin musiikki pysähtyy, niin tietää, että rifti. Treasure Road. Normal. Inhale Showdown. Me mennään ihan vaniljana sisään. Vanilja Kirby. Noi. Totta kai täytyy muistaa, että meillä on myös tota normi imukyky. Tullaanko me sitten, onkohan tää semmonen niin kuin esinäytös sille, että me tullaan vetää joku. Oho. No, hello Kirby, nouse, please. No, helvetti nyt. Olisin voinut vaan kyllä juosta ja se olisi ollut ok. No. Bonk. Aha. Noin. No, hei lääny vittu. Haloo. Kuole. Ei yhtään pidempi kuolemisa, niin valtio voisi vielä olla. Se on hyvä. Kirby automaattisesti lukittautuu, kun sillä on jotain suussani johonkin kohteeseen. Aha. Homo fight. Sen takia se heitti tuohon keskelle. Joo. Oho.
Okei, se ei anna ability, ja mä jo luulin, että se olisi ollut semmonen, että se olisi antanut abilityn tosta. Sehän olisi ollut kusetusta. Se olisi ollut kusetusta, jos se olisi antanut mulle abilityn tosta. Minä menen! Tää hauska tommonen oikeesti. Tästä mä tykkäsin. Tää oli niinku, tää oikeesti vähän niinku... Muistutti, että hei, Kirbyllä on myös ihan normi abiliteja. Ei se tahte, se voi mennä myös ihan vaniljana ineen. Ihan varmaan joku loppupään kenttä tietenkin tullaan vetämään silleen niinku, että... Tai joku joku loppupään kenttä, että sulla on vanilja. Sä oot vanilja Kirbynä menossa. Hunger the Inferno Road. Tuntuu, että mun pitää vaihtaa ability tässä välissä. Ihan varalta vaihan nyt. Tää nimi muuten viittasi siihen, että torni saattaa pudota. Pölli 2 ateriaa, lol. Vein sun hodarin, miltä tuntuu. Siinä on joku reitti selkeästi. Tuolta. Näin. Kiitos. Joo, mulla tuli kuule Leo-Pekka aivan samat vibat, että tossa Mario 3D Worldissa tai Galaxissa on se torni mitä kiertää. Enemmän musta mulla tulee just se Mario Galaxy, oliko se ykkösen? Se yksi tehtävä, missä kiivetään tornia pitkin ja sit se rupee niinku uppoamaan pikkuhiljaa laavaa. Musta tuntuu, että se tulee jossain vaiheessa tässä. Musta tuntuu, että tää time stoppi voi olla hyödyllinen siihen. Täällä on myös tämmönen secret, minkä mä äkkäsin onneksi. Sivusilmällä. Au. Lol. Möllin sun ruuat ja sulla tuli tosi paha mieli. Sä! Vardo! Takino on tomare! Ja toi oli kyllä hieno, että mä sain tosiaan tostakin tuli niinku, et sä crashillä haveitettu. Hetkinen, voiks mä nyt siis... Ei joo. Jäällä ei olla moksiskaan laavasta, koska mä voin luistella sen päällä. Hauska. Ja sieltä... Nouse! Niin kuin mun kikkeli. Kun kattelen pornoa. Vähää pupu olikin paska. Hopsan, sanoi mummo, kun lasta kantoi kännissä. Okei, tää on tosi hauska tosiaan, että meillä tässä niinku käy... Tääkin on taas tämmönen niinku tehtävä, että me käytetään jotain meidän tuntemaamme abilityä. Silleen... Mielenkiintoisesti. Onneksi en hajottanut, mutta kun tuo yhden toivottavasti se ei vaan niinku kussu tätä kokonaan nytte. No mitä vi... No niin.
Se tais kustan nyt vaan tää tähän näin. Voinkohan mä yrittää uudestaan sitä? En kyllä usko, koska se hajotti ne alustat, millä mä voin kiivetä se ohitte. Joo, toivoakin vähän onkin, että voinko mä nyt enää voi tehdä tätä. Pitääkö mulla hyppy tästä? Riittää. No niin, ei mitään hätää. Piti vaan varmistaa, että mä saan ton resetoitua just tonne. Ovi on liian pieni tolle. Mikähän täältä löytyy? Ajasti. Noi. Noin. Ei. Äkkiä. No festi. Jee. Mä minä. Onneks mä vähän osasin. Todellakin tässä testataan nyt niinku sun pelitaitoja eri kyvyillä ns. Jne. Tus tänne. Tuntuu, että susta on hyötyä myöhemmin. Jätskiä! Jee! Sitten äkkiä ylös täältä ja portaat takaisin ylös. Ja ovesta sisään. No niin, pysy. Musta tuntuu, että mun täytyy jossain välissä varoa, että mitä mä ammun, että mä en ammu väärää. Ja esimerkiksi tämä mun pitää vaan laittaa paikalle. Okei, ei tarvinnutkaan laittaa tohon sitä. Tää onkin kyllä tosiaan, tää selkeästi on tämmönen niinku, että me nyt vaan... Tää on gauntletti eri abiliteille. Eikä varmaan oo viimeinen lajia. Ei oo varmasti viimeinen lajia. Oho, melkein putosin kyyvistä jo. Tuolla on varmaan jotain, jos mä meen tarpeeksi nopeasti sinne. Injusti. Onks toi reitti eteenpäin? No sit mä en mene sinne vielä. Joku tästä aukeaa. No niin! Aaresatama, missä ottaa Valdiin. Silmät levällään ja suu auki, körpi tuuletti. Ei mitään arvokkuutta. Silmät levisivät ja suu auki. Körmi vapautti Valdiin. Ei mitään arkkuutta. Anteeksi, mä puhalsin itse. I blow blue you motherfucker. Ooh.
Make all the windmill switches spin. Kivaa. Kirbyllä aika suk-ilme siihen verrattuna, että nyt puhalletaan. No tää. No siis, tässä tavallaan Kirby ensin sukkaa ja sitten se puhaltaa, you know. Aha. No. No. Lähdetään tohon kiveen tossa. Ja Space Ranger! Jee, me saadaan viimeinen pyssyabilitykin auki. Kutteri tosiaan mulla jäi sinne jonnekin vanhempaan alueeseen, mutta mä en hae sitä tässä niinku tämän striimiseikkailun aikana. Mä haen se sitten offscreen, kun mä lähden complete. Oho! Kaikki vätletit yhdellä. Ekalla runilla täältä. Bolted storage mouth. Steak. Rentar lockers. Glider arc. There he blows. Far he blows. Hi. Burning, churning, all battletis, että mun on toinen ikinä tän vitun pelailu aikana, kun tulee all battletis saved. Burger cheeseburger whopper, big big mac whopper. Wild treasure hammer. Booga booga hammer trial. Uga buga! Uga! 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 Whack! Tää on Uga Buga Banhammer. Whack. Bonk. A whack a bonk. Bonk the bands, ban the bonks. Ah, teet tuleeks teet kaks? No nii, te tulikin kaks sieltä. Oho. Toinen kuoli jo. Ja toinenkin. Muutama hämmeri, uskoi jo! No niin, vähän speedrunnasin tossa lopussa. Pikka pieni speedrunni, uskoi jo! Niin onhan tietenkin tuo kohde aika ihan hyvä napata, koska sä saat siitä legit 50 pistettä heti kun sä teet se. Missä oli se toinen mikä avautui? Eiks tänne avautu vielä toinen tommonen? Aa! Twin drilli. Käyväs hakemassa Twinu! Drillu! Break! Tulee vissiin taas muutama ilmoitus. Eikö se ole vaan se rangerin varmistus, että se on päivitetty. Mä saan yhden abilityn upgradeattua. Ja mä nyt otan sen twin drillin, kun se on tosiaan se mikä niinku pitää olla, että saa tota ton yhden rifti auki. Musta tuntuu, että mä vaan, noita vaan tulee enemmän, mitä mulla puuttuu. Drilli, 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 siinä. Twin Drill Blueprint. Tää on vissi nyt just tosiaan semmonen, että me saadaan kaks poraa. No niin. Ei oo niinkun drill and balls, vaan niinkun two drills, one ball.
Joo, tää heittää tuplaporat nyt, kun me hypätään kuopasta ulos. Ja tää on isompi hitboxi tässä ja... Me tehdään nämä damage jo pelkästään tällä, että me ollaan maan alla, kun meillä on tämmönen sirkkeli selässä. That's kinda cool. Whee! Toi on kyllä siisti toi latausanimaatio, kun se lataa ton niinku Red Car Forbidden Lands, että niinku normi maa purkautuu auki ja... Sitten meillä on niinku... That's cool, I like it, it's cool, you know. No niin. Nopee maastoutuminen. Noi. Oho. Ei ihan mennyt niinku Strömsössä tuo. Jee. Yeah. Saatiin se silti tuo maalikin tosta. Ja silti vielä, siis nyt taas niinku aika meni ihan. Tämä oli ihan helvetin helppo. Mitä vittua, tämän piti olla vaikee. Minkä takia mä sain tosta ekalla yrittämällä target time. Alitettua niinku 8:lla. Oliks tää mikä? Tää oli no joo, 2 tähän. 3 tähän on ne vaikeimmat. Onks täällä nyt sitten lisää näitä mahdollisia secrettejä, jos näitä vähän koluaa. Tässä on secretti, ei oo. Täällä on secretti, ei oo. No mennään hakee... Olisko täällä? Tässä on nämä muutama kenttä vielä ainakin ennen kuin päästään loppuun. Täällä on rifti, kattoke. Tuke kahto! Olisiko tuolla vielä? Tänne tulee rifti kans, jossa. Carmouth Treasure. Autosuuhun! Tää autosuuhun! Sitten mennään. Ralli. Me kierretään tätä ympäri, kunnes me saadaan, että tää on tavallaan semmonen, että tässä kierretään tätä ympäri. Että saadaan kaikki. Mut se suotavin olisi se, että se tehdään ekalla. No, se oli ekalla. Aha! Toiselle. Sama, mutta toinen kierros. Oh yeah, otetaanko toinen kierros? Juu, tiedetään 1.5 minuuttia minulla aikaa jäljellä. Please be goal. Ah, no niin, siellähän se onkin. Jee, yeah, hyvä minä! Sainko mä vielä, olisiko target time? Ei just jollakaan, ei alle sekunnilla, voi paske. Voi paske. Alle sekunnilla. Nyt vituttaa, pikkasen vituttaa. Mä olisin voinut siinä ekalla kierroksella käyttää sitä oikorettia, niin se olisi varmaan toiminut. Sitä samaa oikorettia, mihin ilmestyi se toinen sitten. Voiman lähtys. My drill is to pierce the heavens. Joo, ei voi mennä tosta. Musta tuntuu, että mulla on väärä ability tähän, koska tota... Kirby ei voi porata edes tuplaporalla metallista lävitte. Jep. Tää on turha ability tässä välissä. Ui vittu. Ei tää, älä laita tällaista.
Tapetaan sutkin sieltä, ettei sä tapaa mua. Dragonfire! Olin katsonut, että jompi, kun minä sitä on siikkiä, että pääsisit, mutta... Vedä 3 kuppia kahvia, okei. Eli jos siellä on nukkuva vihollinen, niin minä voin yödä kahvia. Aha. Ja kuolema. Menetin sitten kans tota mun abilityni. Fuck. Itse asiassa. Mä haluaisin saada uuden abilityn peli. Ehinkö? No joo, tohon asti. Respaf, ratkaa joku vihu tänne, please. Ei näe mä. Edes joku vihu kuin respafnais, niin olisi kovaa, mutta ei näe mä respafnakkaa. Oh man, nyt mä missaan collectible. Well, I guess that's life. Joskus on vaan vähän menetettävä collectible. Heltti olisi kyllä nyt kova sana. Uhrasin, melkein tapoin itteni saadakseni collectible. Jota en sit saanutkaan. Oh, sit mennään vaniljakörpinä. Oh fuck. Itse asiassa, tuus tänne. Jam. Noin. Saadaan ovi auki. Oh fuck, mä melkein jäin tohon alle. Jee. Yeah. Se, niin no se eka olisi ollut varmaan siellä sen seinän takana tai jotain. Just sen seinän takana. Juuri sen seinän takana. Ja alle jäätiin. Ahnella on paska loppu. Tuo, joo, nousee hyvä. Tuttipullo, aivan te tuttipullo, give me tuttipullo, please. Kirby näyttää huonolta, hän tarvitsee tuttipulloa. Jee. Yeah. Tästä tulee oikeesti tästä musiikista vähän Kirby and the Crystal Shards viboja kans. Siinäkin oli se semmonen yksi kokonainen maailma, mikä oli tämmönen teollinen. Jos tuosta avautuu, okei. Okay. Aa, okei, okay, tää on tämmönen putsle. Pitää välttää sammuttamasta tulilankaa. Mutta kuitenkin ehtiä tuohon laukaisuun. Wee! That's fun. That was fun. Yeah. Siellä on piirustus. Mikäs piirustus tää on? Deep sleep. Voidaan kehittää sleep ability. Tulisiko sleepistä jopa hyödyllinen, kun se evolvaa nytte? Oho! Ossit, ossit.
Toi on mun, kiitos. Mä sain taas yhden. Tosta päästään alas. Tää on se vähän kuin automaatti, joka palaa päältä vähän. Automaattisuussa eteenpäin. Oho. Okei, mielenkiintoinen. Tää valita oikein muoto. Tai niinku no niin, noin periaatteessa täytyy, että sä saat tän lävitte. Mä silti otan ton piikin, koska mä voin. Eli ne nyt itsaroinu. Ei. Mä haluun kristallit. Jee! Hyvä minä! On kikkeliikin hassu! Ei emi keksi parempia lauluja, niin se laulelee kikkeleistä ja pyllyistä. Infiltrate the control room, okei. Okay. On käynyt ohjaushuoneeseen. Clutter needle. Storage mouth Kirby. Avuffi. Seuraava. Joo, tämän jälkeen tulee ainakin vielä yksi kenttä. Gathering of the Beast Council. Okei, toi oli mielenkiintoinen nimi. Sinne avautuu rifti. Avautuuko toinen? Joo, totta kai näitä avautuu tänne. Conemouth Treasure. Pierce the floor. Ei oo pierce the heavens. Se olisi hassu. Au. Kuolema. Kuolea. Tapaan teidät ihan vaan, koska voin. Noin. Ette saa kiinni! Vittu! Olikin liikkuva lattia! Ei ollu reilu tämmönen! Hey never talk about this in the training! Wee! Kulmikas vittu Kirby. Kyllä se on kulmikas vittu Kirbynä. Kulmikas vittu Kirby. Sitten on kulmikkaampi saatana Kirby. Sitten toinen oli tossa. Blizzard Ice. Let's go. Freeze and find. Tää on joku, taas joku etsintätehtävä. Magma skating. No niin. Magma-luistelu. Noin.
Joo. Oho, pitää muistaa tosiaan, että jäätä ei voi oikein puhalta, kun on täällä pakasteissa. Aha. Mulla jäi tuo ottamatta tuolta näemmä. Missä se viimeinen sitten on? Alo? Missä mun viimeinen on? Mä tajan kuolla. Mulla loppuu joko aika tai mä... Mulla on vaan loppuu aika ennen kuin mä löydän sen vikan niinkö. Onks nyt jossain mitä mennä on nää... Haloo, mitä vittua? Haloo? Missä vitussa se täällä muka on? Hauskaa by the way, että sä niinkun esität, että tässä... Onks täällä takana? No ei. Se olisikin ollut, kun se olisi tuossa takana ollut se viimeinen. Noin. Noin. Juu, backseatit vittu. Tuun, jos ei tota osaa näkkukke. Okei, mä en vissiin sit napannu sitä yhtä sieltä jostain tota ylältä, mikä siellä oli. Se selittäski. Tähänkin olisi varmaan just joku optimaalinen reitti taas, mutta tällä mennään. Oho. Onneksi tää ei ollut tän... Niinku mä tiiän, oliko se sit vaan en ollut tota... En ollut vain katsonut, tai olin ottavinani sen, mutta en ottanut, et se ei niinku sitä automaattisesti napannut, kun mä siitä menin. No, tokalla yrityksellä lävitteen ja saatiin se... Vielä saatiin vielä niinku oikea aikakin. Siinä taisi olla nyt tämänhetkiset nämä röörit. Itse asiassa mä voisin mennä takaisin, koska mä voisin käydä ostamassa varalta itselleni Maxim Tomaton mukaan. Ja en mä saa päivitettyä mitään, koska mulla ei ole se on 8 hunttia per päivitys aina. Niin ei mulla riitä rahat siihen. Sleepin voi nyt kehittää. Varsinkaan nyt mulla ei oo, kun mä ostan tämän Maxin tomaton mukaan. Mielenkiintoista kyllä, että Kirby ei saa kannettua enempää ruokaa mukanaan, kun aiemmissa pelissä on todistettu, että Kirby on voinut kantaa vatsalaukussaan useampia esineitä. Mielenkiintoista! Gathering of the Beast Council. Petoklaanin kokoontuminen. Oho. Tuotetaan joku boss rassi. Jää kyvy. Monkke! Tää on boss-rassi niinkö? Hyvä kun nyt saadaan niinku oikeesti niinku... testata näitä uusia abiliteja mitä meillä on niinku... Aha. Arvioinkin väärin tämän. Alo? No niin. Pakastellaanko? Box. Oh.
autolla kohti se uusia seikkailuja. Aha! Onks tää aika? Joo, tää on ajallinen. No niinpä tietenkin. No niin. Älä huoli, pelastan sinut. Jee. Onpa se ennätys, että tulee niinku boss rushi tähän loppuun. Tai boss rushin tarpaane. Joo, täällä tulee lisää ruoka-aineita. Me saadaan valita taas uusi kyky. Tää ottaa kristallin. Collectible, kiitos. Mitäs löytyy täältä? Niin se on tämä Veatillo. Aa, se, sillä on kaveri niinkö? Löysikö hän viime... Ei, kun se on se... Joo, ei nevermind. Se on se klooni yhä. Aha. Vittujen kevät, mä otan nyt tosta enemmän hittiä kuin mitä tarttis. Okei. Au. Saanko mun abilitin takaisin ennen kuin kuolet? Vai menikö se nyt niinku lopullisesti tossa? Mä saan sen tosta tänne. Aikarajat näissäkin, että vedät tietyssä ajassa. Ainakin jotkut. Jee. Aha, putke. Nyt katsotaan, meneekö homma putkeen. Slurpsista. Ok, kiitos. Selvä. Olin kyllä hyppääminen justi enkä melkein. Hähä. Onneksi olen fiksu ja katson, että mihin kollektiivit vie sen sijaan, että mihin reitti mukaan menee. Ei mennyt kyllä aivan putkeen, ei mennyt yhdellä juoksulla tuo, mutta tota putkella me mentiin. Itse asiassa mä voin tehdä näin. Ei, miksi mä... No joo, okei. Mun piti nimittäin tehdä ihan toisinpäin. Oh well. Tää on metanaitti tähän. Olisin nyt tämän mietin, että mä olisin ottanut ton sleep, syönyt ton sleepin ja sillä hoijellut ton. Nyt tulee tää trapeetsi perkele. Homingit itse asiassa. Ennemmin. Hello Chloraline. Au, muun muassa mitä vittua. No voi nyt helvetti. Hakeutukaa häneen. Älä mee karkuun! Älä aina vaan rakenna! Mäu! Täällä on jotain ihan varmasti jossain. Storm Tornado Blueprintti ainakin.
viimeinen tornadopäivitys. Olisiko täällä toisella puolella jotain? Ei. Oo, tää pommi seuraa mua. Oo! Onneksi jään tutkaile. Jee. Yeah. Internet on ihmeellinen paikka. Kyllä sieltä varmasti löytyy tosta Chloralineista jo jotain. Meistä tuli huvipuistolainen. Oho, otin osumaa. Toki jos vaan oli joku tehtävä, että älä ota osumaa. Au. Left you fully satisfied. Au. Oh! I got the treasure! I'm coming, my little friend, Vaddledee! Yeah! Viimeinen Vaddledee täältä. Näistä piilotetuista ainakin. Jatskia! Paljon aarteita. Jee. Yeah. No, se olikin sit nämä siinä. No me tuohon kohdattiin Beastria, on mehän sitä tota Dididiitä hakattu, kun se Dedede on niinku se viimeinen, mikä pitää kaataa. Venture deep into the secret passage. Aha, täällä olisi ollut semmonenkin. Muumit vaan tuon takia ei kannata edes läpäällä lähteä kattoo mitään tommosia, että edes kattoo onko siitä turiarttia. Emme suosittele etsimään, tai emme suosittele sotkemaan omaa hakuhistoriaa tuollaisilla asioilla. Tuleeko taas monta vitun riftiä? 2. Kumpa toi on auki. Ringmouth. Gust for glory. Ringboating rush. Hui. Boing. Meistä tulee vene. Noin. Hauska pikku minipeli. Tässäkin on tosiaan tässä veneessä jännä tää ohjattavuus. Et sä et tavallaan käännä venettä vaan painamalla vasemmalle ja oikealle niinku monissa peleissä. Vaan sä yksinkertaisesti vaan painat siihen suuntaan mihin sä haluat se vene menee ja se menee. Mukavasti yksinkertaistettu tää. Pakko myöntää, että tosi hyvä tämmönen, että niinku, tää on yksinkertaistettu näin paljon tätä minipeliä, tai niinku tätä veneellä ajelua, ja mä missasin ringin, mutta ne ei onneksi ole mitään muuta kuin lisää pisteitä. Ja Jartsalle hellois, tässä ollaan ilmeisesti viimeisessä maailmassa. Ilmeisesti tää on niinku tämmönen arve, että on viimeinen maailma, kun tosiaan ollaan niinku, tää on tämmönen viimeinen iso stretsi tässä jo. Ei sitä tiiä. Tässä voi olla vaikka kuinka paljon vielä. Space Ranger pitää käydä se upgrade. Onkos mulla miten... Mä saisin sen päivityksen, niin mä käyn ostaa sen.
tulee vissiin ilmoitus, että tornadon voi kehittää. Joo, nythän tulisi niinku tosiaan tässä, jos haluaa, tai tässä ei vissiin saa missä mitenkään, ellei ole todella tarkka, niin näitä kaikkia abiliteja ei saa upgradeattua ekalla runilla täysille asti, vaan niinku nimenomaan tää, että sä joudut valikoimaan, mitä sä voit päivittää. Mutta koska tuolla on nyt se Space Ranger, niin mä haluan päivittää. Ja tietenkin on tosiaan omat statsit näillä abiliteillä, että senkin myötä pitää vähän olla oikeet. Oho! Space Shot. Black Hole Shotto! Tämä on oikeasti aika siistiä, että se on tommonen musta aukkoshotti. Sade pysy. Ja pysy! Okei, eli nyt sitten on se, mikä oli nyt äsken kiinni, tämä. Shoot and scoot, convey your targets. Miksi striimi pätkäsi aina silloin kun juon jäffaa? Oisko tää nyt entisen Hartwall Areenan boikottia? Piu piu! Pimpi. Aha. No niin. Joo, Hartwall Areenahan muuttui Helsinki Areenaksi, kun sitä rahoittaa. Nämä meidän ihanat itänaapurit, niin sen takia niistä on vedetty sponsorit pois. Oho, haluaisitko niinku nousta vaikka sinne ylös? Et sehän ei oo enää, se on nimetty vaan uudelleen Helsinki Areenaksi. Sieltähän on kaikki nuo, nää. Kaikkia varauksia, tapahtumia on peruttu nyt sieltä. Tosiaan Hartwallilta. Tai entiseltä Hartwallilta. Nyt kyllä se on Helsinki Areena, mutta Helsinki on vissi ihan kuolemassa tosiaan sen takia, kun se yritetäänkö se nyt myyä vai yritetäänkö se ostaa noilta niin kuin venäläisiltä pois tai jotain. Eihän sitä kannata ostaa, kun sit se on rahaa suoraan sinne venäläisille rahoittajille. Viimeaikaisten tapahtumien johdosta siis tämä kyseinen tapahtuma on niin kuin käynyt, että ei ihmiset tykkää oikein tosta se ei oo enää Hartwall Areena, Hartwalli ei enää halua, että heidän nimeä kytketään venäläisrahoitteiseen tuohon venäläisrahoitteiseen niin kuin urheiluareenaan tai tämmöseen. Beast Packs Final Stand. Ei, helttini! Mun heltti-itemit. En saanut mun heltti-itemeitä. Oo! Hissitaistelu niinkö? Obligatori hissitaistelu videopelissä. Aa, mä jo luulin. Ois ollu hauska. Mennäänkin vissiin vaan areenalle. Otan vasaran, toi pyssy on vähän just, että sillä on huono fire-reitti. Oliko ei, Hartwall oli nimenomaan oma Venäjä vastainen. Siis juttu on edelleen siinä, että sitä nykyistä Helsinki-areenaa
rahoittaa venäläiset. Hartwall ei halunnut heidän nimeään kytkettävän siihen. Niin sen takia Hartwall on vetäytynyt siitä nyt niin kuin nimenä, niin se ei ole enää Hartwall Arena, vaan se on Helsinki Arena, koska Venäjä. Au, siinä olikin laavaeste. Au. Au. Tänne sieltä pieni ystäväni. Venäjältä halutaan nyt mahdollisimman paljon saada rahaa eri tavoilla pois. Ja se on just tommonen niinku, että ei yhtään rahaa sinne tommosilla mekaniikoilla. Ja mä siis ymmärrän itekin sen täysin, en mäkään halua. Niinku minähän olen myös tehnyt pientä rebrändäämistä sen takia, noiden Venäjän juttujen takia. Pientä, siis semmoista niinku, että on poistanut lähinnä vähän semmosia vitsejä, mitkä ei välttämättä enää menis. Nyt Mumitfan, sä puhut... Nyt sä oot väärässä. Sä et nyt ihan käsittänyt pointtia. Vai oliko... Onko se jopa... Ei, Hartwall ei oo mun mielestä venäläinen. Se on ihan suomalainen. Ne ei vaan halua, että niitä yhdistetään venäläisten rahoittamaan areenaan. That's the thing here, what's going on. Au. Saatan by the way kuolla. Apua. Aha. Oltan itseni tässä vaiheessa. Au. Tässä käy huonosti. Kyllä ihan oikeasti kohta mä vaan otan hittiä hän typerissä kohdissa. Nyt päästään pesemään lattiat. Tämähän se on, susiikki. Ihmiset unohtaa, että Venäjä tarvitsee rahaa voidakseen sotia. Ja tällä hetkellä me... Minimoimalla Venäjällä tapahtuvaa liiketoimintaa, sitä rahaa lähtee koko ajan pois. Esimerkiksi just... Niinku yhtenä esimerkkinä just, että Fazerilla meni hirveän kauan vetää itsensä pois sieltä markkinoilta. Nehän vitkutteli sen kanssa ihan sairaasti. Fazeri vitkutteli ihan tuhottomasti sen kanssa, että ne ei vetänyt vielä toimintaansa pois. Ja sitten kun ne veti, niin venäläiset rupes uhkailemaan niitä. Not even joking. Venäläiset rupes uhkailemaan, että tiedättekö te, mitä te teette, oikein teette? Niin kuin oikein silleen, niin kuin, että meidän kostumme tulee olemaan kamalaa. Tästä jos valitetaan vielä sieltä, että viimeisin saattavat vahinkoa asiasta. Se on jo totta kai, munkin mielestä toi on siis ikävää loppupäässä, että Venäjän kansa kärsii tossa nyt paljon enemmän kuin vaikka esimerkiksi sen johtaja. Mutta tossa on hyvin paljon todennäköistä, että pian tulee se tilanne, että niinku legit syntyy jotain vallankumousta kautta vastaavaa tuolla idässä asioiden takia. Et se on kans niinku tosiaan, että sen voi nähdä semmoisen, että se, kun kansa tarpeeksi ottaa lukua, niin sitten ollaan silleen, että hei, ehkä meidän pitäisi tehdä tälle jotain. Et ehkä tämä meidän ihannoimamme Putin ja Venäjän hallitus ei olekaan niin kiva kuin minä luulin kyllä hyppääväni tosta yli, mutta ei väkisin. Ah!
pistetään! Tää tulee olla, siis on jännä, että me ollaan just pääsemässä maailmanlaajuisesta pandemista yli ja sitten ruvetaankin yhtäkkiä alkaakin, meinaakin syttyä kolmas maailmansota melkein. Et ei siinä, aha. Olin taas kyllä hyppääminen tähän. Ei riitä hyppy. No niin. Oho. Tänne sieltä. Mä haluun ton ampua tuolta, niin sen takia mä nyt hain tän. No. Noi. Siitä ei ollut hyötyä. Onks tää salaari vai onks tää eteenpäin vaan? Tää on salaari. Ei, tää oli eteenpäin. No niin, ja missattiin ihan vitusti taas kaikkea. Mitähän vittua me täällä tehdään? Ei. Allitiili kokokaattori ei syö minua. Se on kiellettyä. Uti. Piu piu piu! Allitiili kokokaattori älä koske! No. Vamp. Tuonne pitäis päästä allitiili kokokaattorin kimppu. Jos tuntuu, että täytyy tappaa kaikki allitiili kokokaattorit, niin mä saan täydellisen koston. Tää oli hitteni. Okei. Eli tää oli vissiin vaan se... Tää oli vaan tota... Savardo! Tää oli vaan Savardo! Oho! Eli tää oli reitti eteenpäin. Okei, mä missasin nyt sitten kollektiplejä takaapäin ja... Se onkin laavan peitos, ei siinä. Eikä tuu edes... tulee fightti. Savardo! Toki ne on tomare! Tuu tänne sieltä sitten. Jam! Jäipäs mua nyt vähän vituttaa, että mä niin paljon missasin tuommoista, kun mä luulin, että toi on semmonen, mistä voi vaan palata normaalisti takaisin tai jotain. Okei, nyt me avataan ovia näillä. Spintaklella. En pitää avata näitä. Ne pitää osua, jos halutaan päästä eteenpäin. Wee. Yeah. Wow, miksi täällä yhtäkkiä lentää tavaroita päin?
Älä huoli, D. I got you, homie. No, yksi päätteti jäänyt välistä vaan. Onpahan myöhemmälle taas edelleen pelattavaa. Jaha, siellä on... Oikein... Ui, saatana, hei! Elää laita tällaista, hei. Täällä on nopea. No niin, ja sitten kulmikas vittu Kirby. Kulmikas Kirby, saatana. Noi. Time to kill the allitiili kokogaattori. Ei kun tuolla on muuten tommonen. Tässä on varmaan jotain. Safkaa näin mä vaan. Ok. Uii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 
Kuoli saatana. Tämä vituttaa enemmän kuin aina kuin 3 minuuttia jäljessä näissä, kun tämä Elisa, vitun Elisan mobiilinetti on ihan vitun kusimunan jogurtin päällä oleva ällöttävä neste. Oh no. Kusimunan jogurtti. Ensinnäkin kuka valmistaa kusimunan jogurttia? Kusimunan jogurttia ja sit siinä on se neste mikä... Se on ällöttävä kyllä kun jogurtti tulee siihen päälle semmonen joku vitun neste. Hyi helvetti, se on perseestä. Tuleeko vielä ihan vitusti juttuja? 32, onks meillä tarpeeksi? On vissi. In the presence of the king. Äjä! Kissa on samaa mieltä. Storm Tornado Treasure. Mulla on varaa Storm Tornadon päivittämiseen. Mä teen kyllä itse asiassa. Mä sanoin kyllä, no hitto, mulla on semmonen fiilis, että mä pääsisin tän pelin oikeesti nyt ihan vitun niin kun oikeesti loppuun nyt. Tästä niin kun seuraavan puolen tunnin vielä tuntiin sisällä. Et sen takia mä haluaisin kyllä nyt melkein vetää tän, mutta oho! Vittu, tää on muuten hieno tää stormi. Tää on muuten tosi siistin näköinen Storm Tornado. Niin me ollaan oikein kunnon pyörä myös kimpoiluja ja kaikkea. Jätetään myrskypilviä vielä jälkeen. Mutta mä mietin kyllä tehdään semmonen, että meikäläinen nyt, kun ollaan tuo viimeinen alue nyt pomovastusta vaille taputeltu, niin mä voisin tän vodin jättää tähän, koska musta tuntuu, että se ei oo vielä ihan tuossa tuo tuon bossin jälkeen. Jos mä nyt niinku yhtään niinku videopelejä tunnen, niin me saadaan vielä yksi vodin tynkä aikaiseksi. Mut hei, se on seuraavan kerran ja meikäläinen on Jamie ja me palataan seuraavalla kerralla. Se on Hellurei ja Ellät tunteet ensi kertaan.